Hyvää päivää mun puolesta myös teille. Mä oon Hanna Kari ja tulen tuolta Ylioppilaiden terveydenhoitosäätiöstä. Toimin siellä terveyspalvelupäällikkönä ja nyt sitten näistä sähköisistä palveluista teille muutaman asian kerron. Tuo Turkka Sinisalohan tuossa jo haastokin sopivasti aamulla, että miten opiskeluterveydenhuolto vastaa digitaalisiin terveydenhuollon tuomiin haasteisiin. Ihan muutama sana Ylioppilaiden terveydenhoitosäätiöstä. Eli meillähän on opiskelijoita 125-130 000, ehkä tällä hetkellä on tuo lähempi luku. Eli kaikille yliopisto-opiskelijoille ympäri Suomen tarjotaan kuntasopimuksien sisällä nämä opiskeluterveydenhuollon lakisääteiset palvelut. Ja säätiö on niin vanha, että 60 vuotta sitten SYL perusti säätiön ja silloin aloitettiin opiskelijoiden keuhkotutkimuksilla toiminta. Meillä on palveluita ympäri Suomen 13 kaupungissa. Ja sitten näistä digitaalisista palveluista, niin säätiössä on päästy kehittämään niitä jo viimeisen 10 vuoden aikana. Ja se on tosi haasteellista kehitystyötä. Tosi kallista ja vaikea niin kuin saada sitä rahoitusta ja ideaa sille, että miten päästään helposti eteenpäin. Ja käytännössä se on ollut tämmöisiä yksittäisiä pilotteja, pieniä kokeiluita, joihin aina on niin kuin löytynyt sitten joku muu kolmas taho mukaan ja rahoittamaan. Ne on niin kuin palveluita, joita tämän viimeisen 10 vuoden aikana, niin niiden osalta on ollut tosi vaikea niin kuin löytää niitä kustannussäästöjä, konkreettisia hyötyjä tämmöisessä niin kuin ennaltaehkäisevässä toiminnassa, mitä opiskeluterveydenhuoltokin pitkälle on. Muutoksen osoittaminen vie tosi paljon aikaa. Opiskelijat on tietyn ajan opiskeluterveydenhuollossa ja konkreettisten muutosten mittaaminen on tosi haastavaa. Jos ajatellaan niin kuin pitkällä tähtäimellä, että mitä digitaalisten terveydenhuoltopalveluiden hyötyjen irtisaaminen edellyttää, niin se oikeasti vaatii opiskeluterveydenhuollossakin niin kuin isojen toimintamallien muutoksia ja myös sitten opiskelijoiden käyttäytymisen muutosta ja ennen kaikkea ammattihenkilöiden niin kuin käyttäytymisen muutosta. Me ollaan arvioitu, että se vie 5-7 vuotta aikaa ennen kuin merkittäviä hyötyjä on saavutettu. Ja menee juuri päinvastoin tämä. Mutta ihan niin kuin Turkka tuossa aamulla totesi, niin tämä opiskeluterveydenhuolto on hirveän hyvä kehittämismaaperä digitaalisille palveluille. Säätiö kerää asiakastyytyväisyyskyselyä koko ajan erilaisina palautteina. Ja viime vuonna me saatiin tuommoinen reilu 7000 vastausta asiakastyytyväisyyskyselyyn. Ja oli ihan selvää, että opiskelijat nosti niin kuin jo pitkään aiemminkin kehityskohteiksi juuri tämmöisiä digitaalisia palveluita. Ja muutenkin asiakaskuntana opiskelijat on tulevaisuuden asiakaskuntaa, jotka sitten oppii käyttämään niitä digitaalisia palveluita ja vievät niitä niin kuin työelämässä eteenpäin ja ovat niin kuin sitä tulevaisuuden käyttäjäkuntaa. Mä nostin tuohon nyt tuon opiskeluterveydenhuollon lakisääteisen sisällön. Ja sehän on niin kuin mittava niin kuin tehtävä, mitä me opiskelijoille siellä sitten palveluiden muodossa tuotetaan. Ja mä laitoin tuohon sinisellä nyt ylös sen asian, mistä mä nostan tänään teille muutaman digitalisaation kohteen. Eli me ollaan lähdetty kehittämään noiden terveydenhoito- ja sairaanhoitopalveluiden järjestämisen sisällä näitä sähköisiä palveluita. Niitä olisi mielenkiintoista kehittää noiden muidenkin niin kuin osa-alueiden sisällä ja jotakin pelinavauksia sinnekin suuntaan on. Mutta tänään keskitytään niin kuin tähän siniseen osastoon. Minkä takia säätiö sitten on lähtenyt nyt vauhdikkaammin ehkä kehittämään näitä digitaalisia palveluita, niin se ajoittuu tämmöiseen tilanteeseen, että me ollaan siirrytty uuteen potilastietojärjestelmään viime vuoden aikana. Se on tämmöinen vaiheittainen siirtyminen. Vieläkin on osa-alueita, jotka ei ole käytössä siitä. Mutta se on niin kuin mahdollistaa sen, että me pystytään nyt jatkossa aiempaa laajemmin tuomaan opiskelijoille esimerkiksi etävastaanottopalveluita.
ihan nyt hiljattain kesän alussa pikkuhiljaa, mutta syksyn mittaan laajemmin, niin opiskelijoille on avattu tämmöinen itsehoitoportaali, joka tarkoittaa sitä, että sitten sen portaalin sisällä ja avulla niin pystytään jatkossa tuottamaan niitä digitaalisia palveluita huomattavasti helpommin, koska tunnistautuminen tapahtuu sitä kautta. Ja tuohon mä kuvasin tuon niinku perinteisen tavan, miten nyt toimitaan, niin kuin varmaan monessa paikassa. Että ensimmäisen vuoden opiskelijoille tulee tehdä tuo terveyskysely, joka liittyy terveystarkastukseen. Korkeakouluopiskelijoista seulotaan erilaisen kyselyn avulla sitten tapaamiseen tulijoita. Terveydenhoitajat käyttää huomattavasti aikaa tällä hetkellä tuohon puhelimessa vastaamiseen, eli tekevät hoidon tarpeen arviointia, vastaavat kaikkiin tulleisiin puheluihin ja arvioi kiireellisyyttä. Se on noin 30% hoitajien työajasta. Sitten hoitaja ensimmäisenä tapaa potilaan, opiskelijan ja pohtii, minkälainen asia on. Jos tarvitaan lääkäriä, niin usein aika annetaan harvemmin samalle päivälle, ehkä seuraavalle päivälle tai viikon sisälle. Sitten opiskelija tapaa lääkärin ja jos lääkäri toteaa, että tässä voisi olla jonkun erikoisosaajan tai erikoislääkärin käyntitarvetta, niin harvemmin opiskelija pääsee siihen tilanteeseen saman tien tai seuraavana päivänä, vaan hänelle annetaan sitten aikaa viikon parin sisään. Sitten voi olla, että on erilaisia tutkimuksia tai toimenpiteitä, ohjataan ehkä labrakäynnille ja sekin harvoin onnistuu ehkä siinä samassa tilanteessa. Ja harvemmin on tarjolla ainakaan etäpalveluita siihen liittyen, että opiskelija sitten tulee uudelleen paikan päälle, ennen kuin se sitten on valmis se koko tilanne. Eli siinä saattaa niin opiskelijan kannalta mennä paljon aikaa ja tulee useita yhteydenottoja joko samaan ammattihenkilöön tai sitten useampaan, mutta käytetään työaikaa eri vaiheissa tosi paljon. Se, että mitä me sitten tavoitellaan jatkossa, niin on hiukan erilainen kuva, eli siinä potilasta pyritään nostamaan tuohon keskiöön ja yritetään tarjota erilaisia omahoitokanavia. Tuo SELF tarkoittaa sitä meidän itsehoitoportaalia, joka nyt sitten tosiaan laajemmin on vasta avautumassa. Ja käytännössä pidemmällä tähtäimellä tavoitteena on tuoda sinne portaaliin opiskelijalle erilaisia tämmöisiä älykkäitä ja vähän älyttömiäkin sähköisiä oirearvioita, joita opiskelija pystyy täyttämään mihin kellonaikaan tahansa, ja jotka ohjaa häntä niin kuin eteenpäin arvioimaan sitä omaa tilannetta, ja sen jälkeen hän päätyy sähköisen ajanvarauksen kautta joko jollekin vastaanottajalle vastaanottoon, tai sitten saa muunlaisia ohjeita hoitaakseen sitä tilannetta omahoidon kautta itse. Sitten jos se opiskelija tulee vastaanotolle, niin se on se hoitaja isossa roolissa, mutta se ei ole välttämättä niin kuin aina live-tilanteessa, se voi olla etävastaanottona tai chatin päässä. Ja hoitajan taustalla toimii sitten konsultatiivisena tukena aina enemmän ja tiukemmin sitten se yleislääkäri. Ja sitten se erikoislääkärin roolikin siellä voi muuttua niin, että opiskelija, esimerkiksi meillä on nyt viime vuoden ajan jo ihotautilääkäripalvelut tarjottu kokonaan virtuaalisesti, eli opiskelijat tapaa ihotautilääkärin videoteitse. Toiminut ihan hyvin. Ja sitten käyttöön otetaan tämmöinen virtuaaliaula, että sitten kun opiskelija odottaa esimerkiksi etävastaanottoon pääsyä lääkärille, niin hän on virtuaalisessa aulassa, jossa voidaan niin kuin samalla täyttää esimerkiksi sitä sähköistä terveyskyselyä, jos sitä ei ole vielä tullut täyttäneeksi. Joka tapauksessa niin tuo painotus on vähän erilainen ja myös se, että pyritään siihen, että se opiskelija pystyisi ehkä yhdellä käynnillä, yhdellä kontaktilla jatkossa saamaan useamman ammattihenkilön arvion tilanteeseen. Mahdollisesti niin kuin suuri osa potilaista pystyisi hoitamaan siinä jo valmiiksikin. No, tuossa on sitten vähän listaa, että mitä kaikkia tässä nyt on ollut 10 vuoden aikana näiden pienten pilottien kanssa eteenpäin menoa. Osa näistä on jäänyt elämään, osa on muuttanut hiukan muotoaan ja jotakin toimintaa ollaan jo vähän päättämässäkin, niin kuin vaikka tuota verkkoneuvontaa, josta kaikki käynnistyy. Eli tulee uusia välineitä, niin tulee uudet tavat sitten toimia. Mutta tänään muutaman sanan sanon noista sinisistä pallukoista tuossa, eli tuosta terveyskyselystä, etävastaanotosta ja sitten seksitautien etätestauksesta,
koska arvelen, että ne on kaikki sellaisia asioita, jotka opiskeluterveydenhuollossa voisi olla toteutettavissa laajemminkin. Tämä sähköinen terveyskysely, sehän tosiaan perustuu tähän lakisääteiseen velvoitteeseen opiskeluterveydenhuollossa, joka tosiaan korkea-asteella tarkoittaa sitä, että pyritään seulomaan ne opiskelijat, jotka tulee sitten tämmöiseen live-tapaamiseen terveydenhoitajan kanssa. Meillä niistä puhutaan terveystapaamisista. Ja 2009 aloitettiin meillä näiden sähköisten terveyskyselyiden lähettäminen. Ja minkä takia, niin se ei ollut sinänsä säästöihin liittyvä asia, vaan me todettiin, että se prosessi oli valtavan työläs. 14 000 opiskelijaa vuosittain sai sen kyselyn tai sai kutsun vastaanotolle, jossa usein kysely täytettiin. Meilläkin oli hyvin erilaisia kyselyitä säätiön sisällä eri paikkakunnilla, ja se tapa, millä niitä kirjattiin potilastietojärjestelmään, vaihteli. Ja semmoista rakenteista tietoa siitä ei tallentunut, eli jos säätiötasolla olisi pitänyt kertoa, miten ensimmäisen vuoden opiskelijat voi, niin semmoista tietoa ei oikein osattu antaa. Ja ehkä se kaikista hankalin asia siinä oli kuitenkin se, että me saavutettiin opiskelijat tosi huonosti. Eli se oli sitten siinä 2009 muistaakseni, se oli 30% niistä kaikista opiskelijoista, joita kutsuttiin, niin tavoitettiin sillä systeemillä. Eli meillä oli tavallaan suuri tarve kehittää prosessia, ja sen takia lähdettiin siinä tähän digitalisaatioon, ja että se ei aina ole se säästö syy siinä ollenkaan ensimmäisenä mielessä. Mutta joka tapauksessa niin nykymallissa terveydenhoitaja tekee opiskelijan digitaalisesti syöttämien vastausten perusteella sitten tämän arvion sen terveystapaamisen tarpeesta tai ihan muuten vaan sitten hoidon tarpeesta, että se voi olla joku muukin syy, minkä takia opiskelijasta kutsutaan tapaamiseen kuin tuo varsinainen terveystarkastus. Sillä oli hurjia vaikutuksia säätiön toimintaan. Se yllätti meidät aika nopeasti. Eli asiakkaan kannalta, jos katsotaan, niin se oli tosi vaivaton. Eli tuli sähköinen kysely, opiskelijat helposti aika nopeasti vastaa siihen. Ja he sai sähköisesti palautteen terveydenhoitajalta, joka tuntui helpolta. Ja sitten ei ollut mitään käyntitarvetta, jos siellä käytännössä ei ollut mitään hälyttävää. Tuntui siltä, että opiskelija on terve, hänelle ehkä annettiin jotain muuta informaatiota, että miten otat sitten yhteyttä ja mitä asioita opiskeluterveydenhuoltoon sisältyy ja kuuluu. Mutta ennen kaikkea se kontaktin aleneminen tai kynnyksen aleneminen kontaktin ottoon sit siinä tilanteessa, kun hoitoa tarvitaan, niin se aleni niin kuin opiskelijan kannalta. Sitten jos mietitään prosessien kannalta, niin kaikki tämmöinen esitiedot, ne tapahtui itse palvelun, opiskelijahan itse täytti ne, ja tämmöinen yhteydenpito, kaikki ne tulokset alkoi siirtyä sähköiseksi. Se, mitä sitten meillä ammattilaisten päässä tapahtui, niin pystyttiin panostamaan oikeasti siihen seulontaan, miettimään, että minkälaiset asiat niin kuin hälyttää ja mihin kannattaa kiinnittää huomiota ja ketä meidän kannattaa oikeasti tänne kutsua sitten tapaamiseen. Ja sitten tuo vastausprosentti rupesi nousemaan siitä 30 rutkasti. No sitten tuon osaamisen ja kasvun kannalta niin terveydenhoitajat aluksi vastusti tätä toimintaa silloin, kun tähän siirryttiin. Se ei ollut mielekäs ajatus. Tuntui, että ne on ollut mukavia tilanteita, ne terveystarkastukset, ja se vanha malli tuntui turvalliselta. Mutta hyvin nopeasti siinä, kun me aloitettiin jo tämän ensimmäisen vuoden aikana, niin hoitajat koki, että tämmöinen rutiininomainen työ minimoitu, ja he sai keskittyä enemmän tämmöiseen asiantuntijuutta vaativaan tehtävään siinä terveystarkastuksessa. Ja me nähtiin, että siinä oli tilaisuus sitten panostaa ennaltaehkäisevään toimintaan aiempaa laajemmin, kun se pystyttiin kohdentamaan niitä tarvitseville. No sitten se, mikä taas sitten toisaalta yllätti meidät, niin oli se, että tämä oli vielä merkittävämpi, mitä me ajateltiin, tämä työajan säästö. Koska se, että paljonko aikaa todellisuudessa sitten olikaan mennyt esitietojen keruun ja kaikkiin tämmöiseen niin rutiiniin, niin se kun jäi pois ja laskettiin, niin se yllätti.
Ja sitten se hoitajan työn säästö siinä esiarvioinnissa ja sitten tietysti ne poistuneet semmoiset ikään kuin tarpeettomat käynnit, että pystyttiin niin kuin sähköisesti lähestymään opiskelijoita, että niin kuin arvioit, että ei tarvi sitten paikan päälle tulla. Tässä vähän näkyy sitten, että niihin yhteydenottoihin ja valmisteluihin liittyvä työ, niin se vähentyi 1,5 tuntia per opiskelija. Ja käytännössä tuosta paperipohjaisesta kyselystä siihen sähköiseen siirtyminen, niin se laski näitä kokonaiskustannuksia vuodessa 250 000 €. Ja hoitajien työmäärää yli 800 henkilötyöpäivää vuodessa. Ja tämä tuli meille kreivin aikaan, että sitten tuon hoitotakuun niin kuin klausuulin vuoksi niin jouduttiin sitten todellakin panostamaan hoitajia tähän hoidon tarpeen arviointityöhön puhelimeen. Ja muun muassa saatiin tästä sitten siirrettyä resurssia, hoitajien resurssia siihen. Me ollaan arvioitu, että terveydenhoitaja käsittelee näitä sähköisiä palautteita ja vastauksia 6-10 kappaletta tunnissa ja se on ollut näiden laskelmien niin kuin takana. No sitten tämä toinen esimerkki, josta haluan teille muutaman sanan sanoa, joka varmasti hyvin toimisi missä tahansa sitten opiskeluterveydenhuoltoa ajatellen opiskelijapalveluissa, on tämä etävastaanotto ja etäkonsultaatiokonsepti. Ja nyt meillä on ollut käytössä vuoden 2014 pilotin jälkeen siinä pilotissa rakennettu toimintamalli, joka muuttuu ensi vuoden aikana. Eli meillä on tarjolla ollut kyllä etävastaanottoa tähänkin asti, mutta se on sitonut opiskelijat aina YTHS:n tiloihin. Eli jos vaikka Rovaniemen opiskelija tapaa helsinkiläisen lääkärin, niin hänen pitää tulla sinne Rovaniemen yksikköön, jossa hänet ohjataan huoneeseen. Ja hän ei ole pystynyt käyttämään nyt tämmöistä, mikä tässä nyt sitten ollaan hahmoteltu. Eli tavallaan ollaan nyt suunnittelemassa uutta toimintaa ja mä esittelen teille vain havainnekuvia, mutta me olemme vasta rakentamassa tätä, joten nämä ei ole niin kuin oikeita tilanteita. Eli käytännössä nyt kun se portaali on sitten olemassa, niin opiskelija sitten sen portaalin kautta tunnistautuu YTHS:n palveluihin. Ja jos me mietitään opiskelijan näkökulmasta, niin se on sitten tuo kännykkäruutu varmaan käytännössä, mikä sitten, niin kun hän menee siihen YTHS:n verkkosivujen etusivulle, niin jos hänellä on siellä varattuja aikoja olemassa, niin se näkyy hänelle heti siinä. Nuo punaiset kuvat, slotit näyttää tuossa, miltä se näyttäisi. Ja siitä vaan painamalla sitten hän siirtyy tämmöiseen videovastaanottoon. Ja sitten taas niin kun, sit se näkyy tuossa koko kännykän mittaisena kuvana se lääkärin tai kuka sitten onkin tämä vastaanottaja, kenen vastaanotolle hän menee, niin he kommunikoivat sitten tämmöisen kuvan kanssa. Ja sitten taas tämän kliinisen työntekijän näkökulmasta, niin näitä vastaanottoja voi pitää terveydenhoitajat, lääkärit, mutta myös muut erityisosaajat, niin kuin vaikka seksuaalineuvojat tai ihotautilääkärit tai psykiatri. Ja YTHS:n käyttäjä on myös sitten kirjautunut tähän virtuaalineuvottelujärjestelmään. No sitten tässä on nyt tämmöinen tilanne, joka meillä nyt käytännössä toimii nytkin iPadin kanssa, mutta tässä nyt voitaisiin ajatella, että opiskelija on terveydenhoitajan vastaanotolla ja hoitaja sitten toteaa, että tässä nyt on vaikka joku pieni infektio, että epäilee vaikka, että on korvatulehdusta ja keuhkotkin pitäisi kuunnella, mutta tuntuisi tylsältä ehkä lähettää sitä opiskelijaa nyt sitten lääkäriin, koska aikoja ei oikein ole tänään tarjolla ja tuntuisi siltä, että nyt olisi kiva hoitaa tämä homma loppuun ja muuten menee vähän pidemmälle se lääkärin saaminen. Sitten tämä terveydenhoitaja ottaa videoyhteydellä mukaan siihen lääkärin ja lääkäri näkyy sitten potilaalle koko ruudun täydeltä siinä pöytäkoneelta. Ja sitten jos lääkäri haluaa sitten katsoa ne korvat tai kuunnella keuhkot, niin terveydenhoitaja sitten käyttää stetoskooppia tai otoskooppia, kurkistaa sinne korvaan ja kuuntelee keuhkot ja käytännössä lääkäri näkee hyvin sen korvan ja pystyy kuuntelemaan ne keuhkoäänet, että hoitaja ei ole se, joka siinä sitten mitään diagnoosia tekee, vaan hän käyttelee niitä apuvälineitä ja nostaa
korvaa ja parantaa tilannetta sen mukaan, mitä lääkäri siellä sitten ohjeistaa, kun hän sinne näkee ja katsoo. Että tämä on tavallaan niin kuin se, mihin tässä sitten pyritään ja mitä tietysti monessa paikkaa jo tämän tyyppinen palvelu toimiikin. Mutta siinä sitten parhaimmillaan pystytään hoitamaan se potilaan tilanne saman tien loppuun ja kirjoittamaan reseptit ja päästämään eteenpäin sitten siinä. Meillä oli tosiaan tämä pilotti, niin kuin mainitsin, niin 2014, ja siinä sitten kerättiin palautetta tämän järjestelmän käytöstä opiskelijoilta ja myös sitten lääkäreiltä ja hoitajilta. Joka kerta aina, kun tämä istunto tavallaan oli ohi, niin siihen piti jättää palautetta. Ja niin kuin tuo Turkka tuossa vähän sanoikin, niin kyllä se näin on, että opiskelijat on semmoinen maaperä, joka osaa jo ennestään käyttää näitä välineitä paremmin kuin me kliinikot. Ja he omaksuivat tämän kyllä hyvin. Ne, jotka halusi sitten tulla virtuaaliselle vastaanotolle, niin 97% heistä sitten koki tämän hyödylliseksi ja sai apua. Ja lääkärit arvioi tämän etävastaanoton tarjoavan lisäarvoa suhteessa esimerkiksi puhelinkonsultaatioon. Asiaa kysyttiin silloin näin, niin 93% näistä hoidetuista tapauksista. Ja he totesivat, että kyllä se hoitomuotonakin on ihan tehokas 89%. Mutta sitten tuo terveydenhoitajien tilanne oli tässäkin niinku älyttömän positiivinen, että 99% terveydenhoitajista koki, että tämä on ihan mahtavaa. Ja mä ymmärrän sen hyvin, koska terveydenhoitajat oli läsnä siinä tilanteessa sen potilaan kanssa ja ovat nytkin. Eli he kuuli joka kerta sen, miten lääkäri ohjeisti potilasta ja he oppi niinku jokaisesta tilanteesta ja aina seuraavalla kerralla sit samantyyppisessä tilanteessa niin hoitaja pystyi menemään asiassa itsenäisestikin jo eteenpäin. Et ne oli myös oppimistilaisuuksia. No sitten tietysti niin kuin mä sanoin, että tuo sähköinen terveyskysely niin ei siihen rahaa jaanut, vaan se, että opiskelijoita tavoitettaisiin enemmän, mutta sitten kuitenkin me saatiin sillä huomattavia kustannussäästöjä aikaiseksi. Ja nyt sitten tietysti sama tilanne tässä etävastaanottopalvelussa, että oikeasti pyritään tuottamaan opiskelijoille tasa-arvoisia palveluita ympäri Suomen, että olisi tarjolla sitten sitä lakisääteistä opiskeluterveydenhuollon palvelua kaikilla paikkakunnalla riippumatta esimerkiksi rekrytointihaasteista. Ja se on ilman muuta se suurin asia tässä. Mutta sitten kuitenkin tämä raha merkitsee, koska tämmöisten palveluiden rakentaminen on kallista ja sitten aina joku niitä rahoittaa ja sitten pitää ikään kuin pystyä osoittamaan, että jos tähän satsataan näin paljon rahaa, niin mitä sillä sitten saadaan hyötyjä aikaiseksi ja virtaviivastuuko esimerkiksi prosessit vai pitääkö vielä palkata sitten lisää henkilökuntaakin. Niin tavallaan sitten tämän tyyppisiä laskelmia, mitä nyt muutaman vaan tässä näytän, niin joudutaan myös sitten tekemään. Ja tässä on nyt pari tämmöistä asiaa, että eli nuo kuvat, mitä äsken teille näytin, niin laskeskeltu. Eli siinä, jossa asiakas ja terveydenhuollon ammattilainen nykyään tapaavat kasvokkain ja jatkossa sitten virtuaalisesti, niin me ollaan koitettu sitten hakea semmoisia keissejä laskumallin taakse, että jotka tässä ensivaiheessa mahdollisesti voisi olla hoitokontakteista virtualisoitavissa. Ja valtaosa näistä palvelutuotannon kustannuksista, niin ne syntyy juuri niistä henkilöresursseista, niin kuin vaikka tuo sähköinen terveyskysely tuossa osoitti. Ja sitten näissä laskelmissa on käytetty niin kuin eri roolien työn tuntihintaa, ja sitten ollaan laitettu tämmöinen karkea arvio kehitysprojektin niin kuin vaatimasta kertainvestoinnista. Ja sitten on pyritty arvioimaan, että mitä tämmöisen järjestelmän vuosikuluarvio on ja mitä sitten mahdolliset tämmöiset apuvälineinvestoinnit maksaa. Esimerkiksi ne stetoskoopit ja otoskoopit, joita pitää olla sitten maanlaajuisesti hoitajille tarjolla. Että tavallaan niin kuin pitää sitten, nämä on kalliita asioita, niin yrittää sitten laskeskella semmoista. Ja sitten tuo toinen tilanne se, että asiakas, opiskelija, joka nykyään käy yleislääkärin vastaanotolla,
niin mitkä asiat voisi olla semmoisia niistä yleislääkärikäynneistä, jotka jatkossa osittain voitaisiin toteuttaa jo siinä terveydenhoitajan vastaanotolla niin, että se lääkäri on etäkonsultaationa siinä mukana. Ja näihin laskelmiin, mitä tässä nyt, mistä nämä summat koostuu, niin on koitettu ajatella sen tyyppisiä tapaamisia, jossa me arvellaan, että se etäkonsultaatio lääkärin toimesta on riittävä. Ja jotka näiden pilottien avulla on meillä osoittautunut, että on, ei tarvitse sitä live-tapaamista. Ja se toteutus niin kuin edellyttää näitä apuinvestointeja. Tuommoisiin summiin sit päästään tällä tavalla laskien. Mutta se ei ole niin yksinkertaista kuitenkaan. Jotta niihin sitten saadaan sitä tehokkuutta niiden ammattilaisten luona tapahtuviin käynteihin, niin tässä nyt esimerkiksi taustalla sitten on tämä, että nämä sätkytapaamiset tarkoittaa sitä, että jos me ollaan seulottu nyt sillä sähköisellä terveyskyselyllä terveydenhoitajalle siihen varsinaiseen live-terveystapaamiseen tulijoita, niin me ollaan sitten lähdetty hahmottelemaan, että opiskelijat on ottanut aika hienosti nyt tämän sähköisen kyselyn vastaan, mutta sitten se kynnys onkin heti korkeampi, jos me kutsutaan heidät, ne, jotka me katsotaan, että on paljon hälyttäviä asioita ja haluttaisiin, että ne tulee vastaanotolle, niin kynnyspä onkin aika korkea tulla sille vastaanotolle. Me haluttaisiin tarjota näille opiskelijoille valinnallista mahdollisuutta tulla siihen tapaamiseen etätapaamisen kautta tai vaihtoehtoisesti paikan päälle. Ja me ollaan tehty laskelmaa, että osa näistä tapaamisista voisi toteutua tämmöisenä etätapaamisena, mitä se tarkoittaa. Hoitaja tekee paljon erilaisia kannattelukäyntejä, esimerkiksi mielenterveysasioissa, mutta myös muunlaisessa neuvontaan ja ohjaukseen liittyvissä asioissa. Osa tämän tyyppisistä kannattelukäynneistä voisi hoitua sillä tavalla, että tavataan se potilas videoteitse, jolloin se käynti voi olla myös vähän lyhyempi. Sitten me ollaan myös niin kuin tutkailtu tuommoista tilannetta, että kun suun terveydenhuoltohan kuuluu opiskeluterveydenhuollon lakisääteisiin palveluihin ja niitä toteutetaan laajamittaisesti, niin osa näistä suuhygienistin niin kuin erilliskäynneistä voisi toteutua neuvonnasta ja ohjauksesta sitten videoteitse. Ja jos sitten vähän kurkistaa, että mitä käytettyjä arviolukuja siellä sitten esimerkinomaisesti voisi olla, jos 4000 kappaletta tämmöisistä sähköisistä terveystapaamisista, jotka on nykytilanteessa kestää 60 minuuttia, niin toteutuskin vaikka 40 minuutissa, tai vaikka sitten yleislääkärin mielenterveyskäynneistä, jotka on 40 minuutin mittaisia, niin jos niistä vaikka 50% toteutus 25 mittaisina, ja tämän tyyppistä on se laskelma tuolla taustalla. Ja sitten tähän tilanteeseen, jossa sitten se terveydenhoitaja tapaa sen opiskelijan ja katsotaan korvia ja kuunnellaan keuhkoja ja on niitä apuvälineinvestointeja ja käytännössä lääkäri tekee sen diagnoosin, mutta se tapahtuu siinä hoitajan niin kuin tapaamisella, niin tähän laskelmaan liittyy sitä, että se lääkärin niin kuin tapaaminen on lyhyempi kuin tavallisesti, jolloin hän hoitaa potilaan yksin. Että se voi hoitua 20 minuutin tilaan 10 minuutista, mutta sitten vastaavasti tähän on huomioitu se, että terveydenhoitajan työ lisääntyy ja siihen on niin kuin huomioitu sitä sitten mukaan. Mutta joka tapauksessa näiden summien takana on niin kuin tämän tyyppistä laskelmaa. Muutaman sanan ehdin vielä sanoa tuosta seksitautien etätestauksesta, joka sinänsä on mielenkiintoinen asia. Eli klamydian tämä labradiagnostiikka niin perustuu noiden nukleinihappojen osoitukseen joko virtsasta tai tikkuun kerätystä limakalvoeritteestä. Ja tässä etätestauksessa niitä virtsanäyde voidaan ottaa potilaan toimesta. Se happo kestää hyvin postituksen. Me ollaan tarjottu nyt vuoden verran opiskelijoille tämmöistä etätestipalvelua, ja se on jälleen kerran semmoinen palvelu, jonka opiskelijat löysi ihan heti, varsinaisesti minkäänlaista mainostamista ei olisi tarvinnut tehdä. Postipaketti on noin pieni, se tulee valkoisessa kirjekuoressa kotiin, kukaan ei tunnista sitä, mitä siinä on. Sinne on lyttyyn lyöty semmoinen virtsanäytepurkki, joka ponnahtaa ylös. Ja siinä on selkeät ohjeet, kuinka näyte otetaan. Opiskelija ottaa näytteen, pistää postiin. Hän saa vastauksen postissa.
Ja meille tulee sitten potilastietojärjestelmään myös vastaus. Jos se on sitten positiivinen se tulos, niin siinä tilanteessa on vasta ensimmäinen kontaktinottopaikka meille. Ja voitte arvata, minkä tyyppistä, minkälaisia määriä. Varmaan ymmärrätte sen, että ne on isoja määriä pelkästään jo terveydenhoitajien puheluiden kannalta, jossa opiskelijat haluaa ottaa sukupuolitautitestejä, näytteitä, ja sitten he soittaa vastauksista, ja sitten he tulee hakemaan hoitoa. Niin jos me lasketaan lihoiksi nämä kaikki kontaktit, mitä tähän asiaan liittyen tulee, niin se on iso summa myös rahaa, mutta ennen kaikkea ajan käyttöä. Ja sitten siinä on se tilanne, että me ei saada kiinni kaikkia niitä potilaita, jotka ei kehtaa sitä soittoa koskaan tehdä tai käytännössä jäädä odottelemaan sitä takaisin soittoa, että saadakseen sen labralähetteen. Ja se ollaan nyt nähty tässä, että se ohje on todella hyvää. Ja opiskelijat saa sen samalla laadulla koko ajan, kun se tulee kirjallisesti. He voi tehdä sen käytännössä mihin aikaan tahansa sen tilauksen ja postittaa sen sinne labraan. Siinä ei ole mitään ongelmaa ollut. Tuo näytemäärätilasto nyt on, se on paljon suurempi tällä hetkellä jo, mutta tuohon kesään asti, kun lähdettiin lomille, niin se oli tuommoinen yli 5000 näytettä. Se, mikä tässä oikeasti on kansanterveydellisesti mielenkiintoinen juttu, niin se on se, että se on itse asiassa tämä. Eli tuo 6% noiden poikien näytteistä, mikä on positiivisia, niin normaalistikin se on meillä korkeampi, kun se on tuo 4,6% tavallisesti, kun seulotaan vastaanottokäyntien yhteydessä, lääkärit antaa lähetettä tai hoitajat, niin sekin on aika korkea, tuo 4,6%. Mutta tuo 6% niin on aivan jotain muuta, mitä missään tällä hetkellä on. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan saatu kiinni juuri ne nuoret miehet, jotka ei ehkä muuten viittisi sitten tosiaankaan soitella saadakseen sitä lähetettä. Ja toiseksi ei näytä siltä, että mitään tuolla sukupuolitautien klinikallakaan tavallaan olisi mitään ihmeellistä näkynyt. Myös tuo tyttöjen positiivisuusprosentti on korkeampi tällä tavalla. Ja näin laskettuna käytännössä positiivisen näytteen hinta tulee halvemmaksi tällä tavalla. Mutta se, että se sitten kannattaa tämä palvelu, niin se kyllä tarkoittaa sitä, että koko toimintaprosessi pitää uudistaa. Että sitten jos otetaan käyttöön sähköinen palvelu, niin sitten ei ole kauheasti kilpailevia palveluita siinä ympärillä, koska muuten kustannukset tulee kahteen kertaan. Eli next step, mitä meillä sitten tapahtuu, niin on se, että ehkä joskus päästään sitten kertomaan, miten tämä etävastaanottokokeilukonsepti, jota tuossa esittelin, niin toimii. Mutta käytännössä meillä on kilpailutus käynnissä tai juuri päättynyt. Sopimusta ei ole vielä tehty tästä voittaneesta, joka virtuaalineuvottelupalvelut meidän kanssa sitten rakentaa uudella tavalla. Mutta me tullaan ottamaan käyttöön joka tapauksessa verkon ylikäytävää kommunikaatiota chattina, videokuvana ja käytetään sitä potilaan ja asiakkaan kesken, mutta myös sisäisesti ammattilaisten kesken. Ja siinä on sitten taivas vaan rajana, eli me haluttaisiin jotain tämän tyyppistä ehkä jatkossa myös, että opiskelijat meidän verkkosivulta voisivat niitä keskeisiä oireita, mitä heillä on, niin napsutella siitä menemään. Ja jos se on sitten vaikka mielenterveyteen liittyvää, niin häntä ohjataan siellä verkossa hyvin pitkälle erilaisten kyselyiden ja muiden avulla tekemään eteenpäin jopa siihen sähköiseen ajanvaraukseen asti, ennen kuin hänen tarvii ottaa puhelimella esimerkiksi yhteyttä tai lähteä kävelemään sinne toimipisteeseen. Tämä on se meidän tulevaisuuden tavoite. Mutta kiitos tästä. Tämä on mielenkiintoista työtä, tämä sähköisten palveluiden kehittäminen. Se ei suinkaan vähennä tai syö tilaa siltä live-tapaamiselta, mutta se ehkä tekee niistä live-tapaamisista vähän toisen muotoisia. Lääkäreiden työ on muuttumassa, samoin hoitajien. Kiitos. Joo, kiitoksia Hanna. Nyt olisi mahdollisuus parille kysymykselle ennen kuin mennään viimeiseen puheenvuoroon. Olisiko
YTHS:n sähköisistä palveluista. Sieltä löytyisi yksi kysymys. Hei, eli mä oon Anna-Liisa Liske, tuntunut Hämeen ammattikorkeakoulusta. Ja olisin kysynyt vaan siitä, että raportoisi ne lääkärit tai hoitajat siinä pilotissa sitten niitä syitä, minkä takia he arvelivat, että se ei ole tehokas. Kyllä, eli tähän liittyy tosi paljon myös hankaluuksia, varsinkin silloin, kun kehitetään näitä palveluita. Ja meillä on kyllä paljon ollut myös niitä. Eli kun ei ole vielä ollut tämän tyyppinen väline kuin mobiili käytössä, niin nämä etäyhteydet ja sen yhteyden saaminen, pelaaminen ja toimiminen, niin siinä on ollut paljon haasteita. Eli jos on esimerkiksi ihotautilääkärin vastaanotto toistuvasti epäonnistunut huonon kuvan vuoksi, niin silloin tulee epäusko sekä kliiniselle työntekijälle että potilaalle, että voiko tätä kautta hoitaa mitään. Eli kaikkeen tähän kehittämiseen liittyy ihan älyttömästi haasteita ja sudenkuoppia, ja siinä mielessä nämä pilotit on hyvä tapa kokeilla ja ratkoa. Et sitten kun semmoinen vuoden pilotti on ohi, niin aika hyvä näkymä siihen, että mikä tarvii käsillä kokeilua, painallusta ja mitkä tekniset haasteet on selätettävä ennen kuin niinku oikeasti päästään kunnolla potilaita hoitamaan. Mutta suurin osa näistä lääkäreiden niinku kommenteista, jotka oli hankalia, liittyi nimenomaan näihin yhteyksien huonoon kuvanlaatuun tai yhteyksien katkelemiseen. Siellä olisi vielä yksi kysymys. Terveydenhoitaja Johanna Maukonen Helsingin kaupungilta opiskeluterveydenhuollosta. Jäi mietityttämään se klamydian näytteenotto ja varmasti toimiva, mutta enemmän ehkä siellä sitä mietin, että onko pelkoa siitä, että jää sitten, että jos ikään kuin opiskelija sen klamydianäytteen voi pyytää ja se on negatiivinen, eikä sitten yhteydenottoa ammattilaiseen ole ollenkaan, niin onko pelkoa siitä, että jää sitten muita sukupuolitautitestejä, oireettomia testaamatta kokonaan? No me ollaan sitä palvelua kehitetty tämän palvelun toimittajan kanssa, joka nyt meillä on kilpailutettu tähän. Ja mä en ehkä voi sanoa niitä jatkojuttuja, mitä toivoisin, että tähän vielä tulee, mutta nyt kun me ollaan nähty tämä kansanterveydellinen niin kuin löydös, mitä tätä kautta niin kuin voidaan tuottaa, niin meillä on niin kuin jatkoajatuksia myös siihen, että miten, koska tämä klamydiahan ei niin kuin ole, sitä olisi jatkuvasti klamydia sairastetaan tosi paljon, ja siinä on se haaste, että mitä kautta sitä seksiä harrastaa, että se, jos sä saat sun kautta lääkkeen ja sellainen niin kuin klamydia, joka vaatisi toisen lääkkeen ja toista kautta otetun näytteen, niin me ollaan selättämässä tämän tyyppisiä asioita nyt, että mä luulen, että jatkossa sitten, jos me saadaan etänäytteenoton piiriin laajemmin tätä seulontaa, niin sitten esimerkiksi klamydian sairastavuus oikeasti pienenee, koska sitten hoidetaan kertausumalla oikealla lääkkeellä oikeasta paikasta niin kuin otetun näytteen avulla sitä klamydiakin. Mutta tämä ei ole niin kuin meidän niin kuin keksimä asia, vaan se niin kuin perustuu siihen, että minkä takia klamydia tippuri, niin onnistuu sillä samalla näytteellä. Se näytteen hinta ei ole riippuvainen siitä, että siinä on se tippuri mukana, vaan kun ne kummatkin pystytään sitä katsomaan, niin ne katsotaan. Mutta että käytännössä ne on ne ensisijaiset niin kun sairaudet, jotka kannattaa seuloa, jotka on positiivisia. Mutta siinä on tarttumapintaa ja mahdollisuutta olemassa sitten, jota se testi seuloo ja sähköisesti haastattelee opiskelijaa, että voidaan ohjata sitten muihin näytteisiin laboratorioon sitten YTHS:n kautta. Mut tässä nyt on keskitytty tähän klamydiaan ja tippuriin, mutta siinäkin on tosiaan näitä next steppejä olemassa, joita ollaan huomattu, että se ei ole ihan niin yksiselitteistä. Että, joo. Kiitoksia, Hanna. Tässä kohtaa mennään esityksessä eteenpäin.